No niin, iltaa. Täällä ollaan ohjaajan kanssa kävelemässä. Selvästikin. Kyllä. Oli tänään animepäivä ja muuta, niin minkälaiset fiilikset jäi? Mulla on hemmetin hyvä fiilis. Mä tykkään aina tämmöistä projekteista, että hengaillaan vaan kavereiden kanssa ja katsotaan omia suosikkijuttuja. No niin, kyllä. Mutta joo, tällaista on tarkoitus Tuhkalla harrastaa enemmänkin videoita ja kaikki muun lisäksi, mutta siis miten tuo Juopon julkaisu eteni omassa mielessä? Miten se julkaisu eteni? Niin, esimerkiksi. No siis, se jännä juttu siinähän on, että sitä tehtiin 3 vuotta. Ja isoin yksittäinen syy siihen varmaan oli korona. Että mutta näitä juttuja tapahtuu ja niistä päästään yli ja sitten tehdään lisää juttuja. Ja juurikin. Sehän se oli. Ja sitten, tänä vuonna tullut siis kuitenkin vissiin ihan normaalisti meillä tavaraa pihalle, ainakin näin mitä on seurannut, niin tähän malliin vissiin jatketaan. Joo, siis meiltähän tulee keskimäärin 3 uutta teosta ulos per vuosi. Ja ottaen huomioon, että me tehdään aika silleen korkealla laadulla lyhyt elokuvia, niin se on aika hyvä tahti mun mielestä. Ja silleen se antaa meille aikaa hioa ne silleen, että ne on niin hyviä kuin ne voi olla. Ja myöskin kuitenkin tarkoittaa, että joka vuosi tulee jotakin, eikä vaan joku yksi juttu, vaan muutama juttu. Varmaan sillä tahilla toistaiseksi edetäänkin. Joo, koska tässähän kuitenkin tehdään silleen käytännössä ihan nollabudjetilla, harrastebudjetilla niin sanotusti, niin ei tässä mahdotonta tahtia voi pitää. Joo, ja muutenkin mitä enemmän sitä tollasia fiktion teoksia tekee liukuhihno-hommana, niin sitä vähemmän sitä keskittyy niiden yksittäisten teosten laatuun sitten. Että mun mielestä se on ihan vaan hyvä idea, että ottaa aikansa tällaisten lyhyt elokuvien kanssa. Niitä tekee sitä mukaan, kun miten me saadaan maksimoitua sen teoksen laatu. No, juurikin. Mutta oikein hyvää sunnuntaita teille kaikille sinnekin, niin me jatkamme täällä. Moro moro!